kesän jälkeen ensimmäinen leivi uuni, lämmitys ja se on semmoinen, että tämä ehkä kerta niin on aina vähän haasteellinen. Sitten minä aloitan sillä, että keväällä olin laiskalta ottanut tuhkia viimeisen lämmityskerran jälkeen pois, niin otan ne nyt. Tässä on tämä rikkakiiveli jo. Mä luulen, että tämä on oikein koulussa tehty. Tai sitten jossain, voi olla jossain muuallakin ammattikoulussa. Ja epäilen, että semmoinen henkilö kuin Kosti Ruohonen on tämän tehnyt. Tämä oli 90 asteen kulmassa, mutta minä taivutin tätä lattarautaa näin, että tämä soveltuu tähän hyvin. Tällä saa hyvin otettua uunista tuhka pois. Parempi lähteä lämmityskauteen niin, että on edellisen kauden tuhkat otettu pois. Tää on vähän rajun näköinen tuosta tuo maalaus. Me ollaan se 20 vuotta sitten maalattu, mutta 24 vuotta sitten, mutta ei tahdo pysyä tuossa kalapanoidussa pellissä tuo maali. Ja se oli jo maalattu ennen meitäkin. Pellithän minä aukasin jo tuossa ennen kuin aloin tätä tekemään. Ne olisi kannattanut aukassa jo eilen, mutta enpä sitä, kun tultiin niin myöhään kotiin eilen muista. Nyt mä paan tänne nuohousluukkuun tänne alas, mistä se toi savu kiertää täältä. Niin paan lämpöpuhaltimen puhaltamaan lämmintä ilmaa joksikin aikaa. Muuten tää ei, ainakin tää helpottaa tuota sitä ekaa vetohommaa, että alkaa vetämään paremmin. Tuossa mä annan sen nyt puhaltaa parikymmentä minuuttia. No niin, nyt se on sitten semmoisen parikymmentä minuuttia puhaltanut tuonne kuumaan. Mä nautan ikkunaa, että saa vähän korvausilmaa ja pistä varovasti tulee. Tässä kannattaa vielä vaikka puuilon tämmöisellä mainoslehellä, niin tämä on monikäyttöinen, niin oho, se meni, että heilahti, vetoa taitaa olla. Pannaan se tuota kiinni sitten, ei vielä tuonne laitetakaan nyt. Laitetakaan mitään, vaan laitetaan suoraan tänne nyt. Tästä näitä minä olen kesäaikana, kun olen tehnyt tuolla rakennushommia, niin on tullut sitten uuni täytettyä noilla kaiken maailman. Pannaan tuonne maitopurkki. Maitopurkillahan ei saa sytyttää, jos kysytään tuolta noilta kieltä vaan viherihmiseltä tai joltakin näitä. Kieltästä nyt voisi kysyä. Mutta minä nyt sytytän maitopurkilla tämän ja kato, lähteekö se vetämään. Yleensä aina, jos ei niin hyvin valmistele tätä hommaa, niin savu tulee sisälle ja auta. Saattaa ne tulla nytkin. Kokeillaan. Se on eri asia, että jos se vetää tuolta, niin se ei välttämättä vedä vielä tässä. Noin, nyt näkee. Ikkuna on raolla. Oikeastaan se on auki. Ja niin nyt alkaa jo tarttua tuohon rimaan. Mä tein kuistiin semmoista energiaremppaa, niin nämä on vanhoja koolausrimoja sieltä jostain. Sen takia niissä on tommosia
viimeistelyn naulaimme. Nauloja. Kyllä se ainakin vielä tuota savu menee tuonne, mutta sitten se saattaa jossakin vaiheessa, vaikka se on jo aika pitkälle, niin palannut, niin se saattaa yhtäkkiä tässä alkuvaiheessa, niin sinne tulee semmoinen lukko, että se ei savu meekkää ylöspäin, vaan se lähteekin yhtäkkiä puskeista alas. Pannaan tuolta vaikka näin ja katsotaan, vetääkö tämä saukaseen tuolla. Kyllä se jollakin lailla vetää nyt, jotta se tuo lämpöpuhalle on aika hyvä tuossa. Ja eka kerrallahan tätä ei kannata lämmittää kovin kuumaksi, että niin muutamia puita vaan. Ja sitten vaikka nytkin on kello aamu, niin 20:50 aamulla. Niin jos mä tässä nyt muutaman tämmöisen sälön poltan, niin mä sitten sanotaan nyt sitten iltapäivästä voin pistää vähän lisää sälöjä. Sitten tuo piippu on pikkusen lämmin. Hyvin se nyt vetää. Mutta ikkunakin on kyllä sieltä puhaltaa tänne, että se on melkein pakko vetää piipun kautta. Koska taiskahan sinne laittaa. Vähän tulee jo tästä. Tuo luukku auki, niin tulee jo tästä. Yleensä se ei. Kato. Kyllä se vetää. Melko se hyvin vetää nyt tällä hetkellä. Vähän se humputtaa, että voi se olla, että siellä on jonkinlaista vastapainetta. Se on Högforsin luukku. Ja Valio arkimaitopurkki. Tällä hienolla korkilla. Mikään takia siinä, miksi se ei voi olla semmoinen perinteinen saukia tosta? Tää nyt näyttää, että tää lähti vetämään. En ole varma, että vieläkö jossain vaiheessa pukkaa sisälle, mutta nyt se vetää hyvin. Niin tämä on 54 rakennettu leiviuuni ja vielä se palvelee hyvin. Nyt vetää oikein reippaasti. Joo, semmonen vilmi tällä kertaa, uuni sytyy. Mä pistän kameran pois ja uskon, että se nyt ei onnistu tämä. Ei tullut savua yhtään sisään.